Ja, ilta. Ilta. Ja vappuja. Menikö tuo oikein tuo remmi? Otetaan ajolasit silmille. Perkele. Sitten laitetaan nämä viitosuojahanskat. Kun nyt on saatana. Juhannusmeihemit. Päästis kokonaan noin pilvet, niin ai että kyllä keleepas. Sitten toi laturiotto vielä kiinni. Mäkin ottanut vähän kostetta, mutta kyllä se pelullaa. Pring. Noniin. Laitapa tosta noin kyllä. Tässä on varmaan jo montakohan kiloa tässäkin on kyllä keulassa kiinni. No tää lasipulot on kyllä perseestä, että kun niitä tulee myös paljon, niin se on pakko käydä tyhjentämässä näitä välillä poiskin. Oisa tässä teki voinut enemmänkin kerätä, mutta järkevi tässä käydä tyhjentämässä välillä täällä, kun tuo hetkessä täynnä. Oho. Saa teidät vielä paremmin kiinni. Noi. Äkkiä tie yli. Alright. Sitten lähdettiin kuule. Ai. No penkkikin on kerännyt pikkasen kuivahtaa. Sentään. Oi. Jaksaa. Ei todellakaan kovin kaukana, ei niin kuin näyttää sen, että saattais mitään. Oli paha meihimi tuollakin. Pikkuinen tuli soo ja juhannuskokko ja vesisoetta vielä niskaa siinä, niin se kyllä kun kruunastamaan juhannuksen. Joo. Oho. Menee keskellä tietä. Kumpaa puolta mennään? Ihmiset mennään aika paljon keskellä tietä. Niin. Ai saatana. Olympialaisten kunto. Pitäisikö mennä tonne Tour de Ranskaa sinne vetämään? Tour de France. Ai säätä. Tällä tunturilla. Olisiko kovaa vetoa kyllä? Ranska ympäri ajoa.
Kyllä tässä ainakin kunto on kyllä kohentunut pikkusen. Niin Saimaa ympäri ajot. Mikä se oli se 300 kilometriä, kun se olikaan? Tai 200? Vihiriät. Ja vihiriät. Oi, että ei tarvinnut pysähtyä tämän lastin kanssa. Huhhuh. 300 vissiin. On se aika paljon. Mitä se oli se aika? Onko se vuorokauteen? Vuorokauteen pyöräily. Taisi olla joku semmonen. On kyllä kohta lepoo kiinni toi. Niin, ei se varmaan hoitais, kun pari viikkoa myöhässä tulis vaan. Ei se niin justiinsa. Tuota ei kettatu takkaa. Toikin kääntyy. Tour de France. Tunturilla ja samalla vähän sidekuesta näitä tölkkisputelisomia Ranskan maalla. Joo. Sehän se oiski joo. Nyt on mikään kynnys vaan tossa, niin ei nyt vaikuta mennä tosta. Onpa hiljasta terassilla. Jokunen ihminen vaan täällä. Mestarissakaan ei niinku mitään. Lisäksi 300 kilometrin reitillä on tarjolla lämmintä ruokaa. Hei, tuo lökki. Ota sinä vaan. Sulla on vähemmän kuin mulla, niin sä saat ottaa sen. Joo, niin. No niin. Nyt tapahtunut kauppa. Ja se on jotenkin aivan, että sopii ruokaa siinä välillä, kun tuommoista matkaa lähtee vääntämään. Mä otan tonne toisellekin. Yksi tölökki sinne tänne. Se oli vähemmän kuin mulla maksai. Ollaan vähän reiluja. Niin ja siinä on eri pituisia reittejäkin, joo. Totta joo. Tai ei minusta ole kyllä semmoseen tempaksi. So. Aivan. Tää pyöräpaine on 15 kiloa ainakin. Oliko ei muu? Pulluja keräili. Hoksasin, että oli tölkkipussi puolilla. Mä taas sinä vaan. Ihan sama. No 38 kilometriä varmasti menisi, joo. Sen pituinenkin se on se reitti siinä. No, pinnojen pasta. No. Hello there. On lukos. Morjes Tuulovi. Rovaa. No niin, eka satsit käydään viemässä. Tämä homma jatkuu vielä meillä kumminkin, että ei lopu vielä tähän ollenkaan. Eka etappi 206 kilometriä. No niin, Saimaa Sykkeetourin reittipituus 38, 85 ja 300. Okei. On potta jo hommattu. On, veikkosti. Ärimusta tangata ittekin. Mulla on ainakin vettä matkassa. Voisi ostaa ykkösolutta. Ykkösolutta voisi ostaa joku tosta. Yksi semmonen
Yksi paikka tai kaksi semmonen ykkösolutta, niin jossakin vaiheessa hörppiä. Pientä taukoa. No niin. Paras henkivakuutus, kyllä. On. Halukas. Niin, ja kun katon kultaa kaivamassa, niin se on tietenkin vähän eri juttu sitten. Kaksi sakki. On täällä muitakin pullonkeräilijöitä täällä. Otetaan hetki. Ok. Saa näitä paljonko tulee vielä. Outerkku laittaa vaan viestiä sitten. Saadaan montako säkkiä se tulee autosta. 4,20. Tuo mä veikkaan, että pikkasen enemmän tulee kummasti tästä. Ihan varmana tulee enemmänkin. No, tämä se leviää kohta. Otetaan tästä lappalemaan. Oi, tuohon roikkumaan. No niin. Minkälainen tuotos tulee tästä? Round 1. Meneekö yli 7 euroa? Mullakin vähän semmonen haisu, että varmaan menee se euro, eikö 7 euron päälle. Enemmänkin saattaa olla. Katsotaan. Oho. 11,15. Se voi olla, että se ei välttämättä siemene. 5,40. 6,35. 7,25. Kyllä se näkyy 7 euron päälle mennään. Se on niinku varma. Yli 5 euroa kyllä menee helposti. Ei ainakaan alle ei jää. Se 05, 90, 905, 745. Voi tyhjä. No täällä sitä palautellaan näitä tölökkejä pulleja nyt, niin eka erä ainakin. Paljon tullut? No, se on ton verran. Joo. Katsotaan mitä tulee ja lähtee vielä kiertämään tähän näin vähän ympäriseen. Ja sitten yksi katsoja vielä tuopi pulleja tölökkejä vielä sitten, kun se tulee tänne kaupunkiin päin. No, joo. Mitäs teille muuten? Mitäs tässä? Porua vaan. Porua vaan vetänyt kylällä. Joo. Joo, se on oikein. Ajoit näitä vastaan yhden sekunnin. Välillä mä kattelin, että taas tutun näköisiä janttereita tässä on kyllä vierellä. Joo, ei oo ekaa kertaa kun ajetaan sua vastaan. No ei oo. Ei oo. Kyllä se tunnistaa vaan tässä, että samaa potta päässä, niin kyllä se kyllä se tunnistaa että. Tää on kyllä mahdollista, ei lähti äkkää perään. No niinpä tietysti. Street-snaippaaminen. Joo, snaippaaminen kunnolla suoritetaan, niin mikä siinä. Tää kyllä porukkaa tulee vastaan välillä, niin saattaa tulla pulleja tölökkiä vaan eikä sano mitään enempää vaan ja katuaa vaan sitten siitä. Varmaan joku katsoja saattaa ehkä olla. Joo. Ehkä vielä törmäällä mennään. No ehkä varmaan vielä. Juhannuksen jatkoa. Joo, sitä samaa vaan. No niin. Ton verran. 4,10 €. Joo. Hei, onko tuolla... Mikä tölökki täällä? Eikö tota olla? Se oli pantiton tölökki. No se oli palautettu. Että siinä olisi ollut pantti, mutta ei. Ei meidän mennytkään se 5 €.
Ei nyt ihan mennyt. Tää puksasi teitä. Joo, lasipullo tuli vähän semmonen, että niistä tulee niin vähemmän. Niin. Tää tulee vähemmän. Tää aika lähelle meni. Ottaa nämä rahat tästä näin ja tuosta vaikka pari ykköskohouvia. Moi! Siitä semmonen 40. Joo. Jes, kiitos. Samoin. Samoin ja tuun kohta takaisin. Katsoo Tuo lompakkoa vähän valmiiksi. Joo, ei tule enempää. Joo. No nostin vaan tuon pois. Tietokonekassaa menneen. Tai se olisi kyllä melkein sama, kun olisi maksanut jo tolla summalla vaikka toi pois ja sitten siirtynyt sitä tililtä vaan tuonne säästötilille. Olisi ollut periaatteessa samaa vaikka tehdä niinkin. Olisitkin voinut sillekin ajatella, että olisi vaan maksanut tolla ja siirtynyt vaan tililtä vaan sinne säästötiliin se summa. 2 kohovia, tämmöistä ykköstä. Kiitos. Moi taas. Niin jos otetaan tämä sirulla 2,60. Joo. Niin sitten maassa nyt HIPlle maksetaan se. Koska niinku, tai aika se lopetti ehkä. Oletteko te puutannut sitä? On Ilona kerran se ennen kuin se lähti, niin se puuttasi sen. Pitäisikö se alasajan koko ykköskohta? Niin, sä mietit varmaan. Joo, se tuli. Mä käydään uudestaan vaan kato kiertämässä. Jes, kiitos. Jos vaikka töissä kakkona tai tuota huvittaa riitä. Joo, koska aika vähän sitä on tarvinnut. En mä tässä tunnin aikana tuo pelkkä 2 kertaa käyn kaupassa. Koska se maksaa 12 ja 20. Laittaa tuosta vähin maksaa. No niin. What? Onko niin on aika? Ei ollut. Jaha, terve. Joo, täällä on kyllä pierrata täällä pyörän äärellä, että ihmettelemässä. Oltiin kato ihmettelemään. On niin komia pyörä. Paljonko täällä kattoja? Tuo on vissiin 305 näyttää tuolla yläala. Mikä tämä live on päällä? Mihin se sitten? Miksi sulla on noin päin kamera? Mä kuvaan eteenpäinkin välillä. Ei vaan, että mihin palvelut? Twitchiin. Joo. Sieltä löytyy. Millä nimellä? Likaneuhari TV löytyy. Mikä Likaneuhari? Joo. Onko tää vähän niinku purku-TV? Mitä se joku 10 vuotta taisi olla siellä. Älä näytä mitään. Älä näytä mitään. No, saattaa näkyä peilikuvaa, kun mä kuvaan tuonne Ei eteenpäin. se haittaa. Kyllä mie voin näkyä siellä. No, Onks tää niinku ite tehty? no, vähän se näyttää kyllä, että on itse tehty patentti. Omia patentteja. Toi, pakko keksiä joku ratkaisu vaan. No, toimii. No, tämmönen näyttää, ja pikkasen joustaakin, niin se ei oo niin, kato, tärräkkä tämä kuva-ala tässä samalla. Misähän se tärkeä, että toimii? Joo. Helpottaa katsoa sättiäkin samalla sitten tässä. Niin. Mikä on illan suunnitelma? Ei, tässä kiertää kaupunkia ja tulee yksi katsoja vielä vastaan täällä, niin se on täältä löytyä. Hylsyä. Joo, kerran, totta kai. Totta noin. Totta mäkin juon tämän muoto. Mä palataan tähän sarveen, niin Minä haluan. saapi siitä. Ei, mutta tämä on ruotti. Jos on ruotti, niin ei saa oikein ne ruottelaiset, ei kyllä oikein noin. Siis sehän Ne ei saa oikein paljon. Häh? Eikö ookin Jack Sparrow? Sama mies. Eri vaatteet vaan. Niin. Milloin tulee taas Jack Sparrow? Simerokissa ainakin. No, me on Simerokin alkaa tulla Ässyllä tuolla Helsingissä, että me menen sinne reissuun, niin
Se nyt jääpi tuo Simerokit ainakin välistä, mutta eikä sitä ensi vuonna vaikka. Simerokki, sinne tulee hyviä asioita. En minä tiedä, mä en oikein välitä sitä nykyaika popeista oikein. Ei se ei mitään rockia oikein soi. Ihan vittu, on niitä parempiakin festareita olemassa kuin Simerokkita. Helsingissähän nyt oli nuo festarit. Ketä siellä oli esiintymässä? Joku rockifestarit siellä oli. Niin se oli joku rockifestariahan sillä oli. Niin oli. Joku semmonen homma oli. Hei! Lailla Joo, ei mitään illanjatkoja vaan. Ei vittu! Ei vittu, mitä siellä lukee. Hyvää illanjatkoa. Joo, illanjatkoja. Mitä täällä? Risto räppäjä. Niin, voi ollakin joo. Saat ottaa löykki tuonne. Ota vaan kosteen nämä. Kosteen puolelle. Ois vielä mitkä olisi muistanut laittaa se suojus tähän päälle. On vähän niinku nihki tämä reppu. No. Kyllä pääsi kuivehtuu tässä illan aikaa. En tiedä. Näkyy peilikuva, joo. Tää näkyy mitä näkyy. Sitten tuo yksi pussi vielä laittaa tuohon. Pussi laittaa vielä tuota rakkaa kiinni. Tukot tavaarata. Ai että. Oho. Ei oo Outoherkku vielä laittanut viestiä sättiin. Ei oo. Ei oo tainnut laittaa. Ei oo huomannut ainakaan. Putti tuota. Noin. Ai niin, tuo lukko teki vielä auki. Ei oo, ei taida olla. No, kyllä pääsee varmaan spämmiin sitten sinne, kun se on asiaa. Noin. Ja muuta kun lähdetään liikenteeseen. Tää kattaamaan vaan ympärissä. Jos mennäänkö sinne takaisin tuonne rantaan vielä. Saattaa vähän rauhoittua täälläkin. Porukka piettää satteita vaan. Roippari auki. Mihin matka? Pyöritään tässä kaupungilla ainakin jonkun aikaa. Katsotaan jos me käydään tuolla. Käydäänkö me vielä tuolla rannalla päin sitten. Oon ottanut arskat tuonne taskuihin. Ai Leijonmäni on menossa sinne Valtsuun ramppaan. Mä varmaan tuon jossakin vaiheessa sinne. Sehän saattaa tuo tuttuja vastaan. No niin, hanskat vähän paremmin tuohon noin, niin ei oo niin pahata. Klingings. No, tuosta kiertää tuonne. Noin. No niin, päästään liikenteeseen. Pyöritäpä täällä ja katsotaan. Ei tässä ainakaan ruuhkaa oo. Käydään vettää täältä lenkki. Pistoja vastaavat täältä. On kyllä semmonen oikein semmonen niinku masentava keli täällä. Ei oikein parhaimmistua, mutta juhannus näyttää parhauttaa. Näillä seteillä. Ei kat siinä. Pistossakin on pyöriä täällä. Hyväpä täällä.
Olisiko täällä mitään? Tai sitten porukkaa lähti jo mökille karkuun. Nähdään ehkä jossain. Ehkä saatetaan näkyä. Saattaa ehkä näkyä. Ei tuollakaan näkynyt lökkiä. Ei. Ei näkynyt. Ei. Eipä tässäkään. Eikö tuollakaan? Toisella puolellakaan ei näy. Ei tarvitse edes mennä pyörällä käymään tuolla toisella puolella. Piding! Ringaling! Tuollakaan ei ollut kojulla missään tölökkiä. Alevatteläinen. Tästä vielä kukkapenkki vetäsee pakki. Niin. Tää on kyllä niinku pikkasen rauhallista. Ei annakaan niinku ahtaksi meitä paikka. Eipä näy. Eipä näy. Eipä näy. Täällä joku menee minun eellä varmaan, niin se on jo kerännyt kaiken. Ja 2 päällä, totta kai. Vitun laitontaa. Onko tuolla popit tuolla toisella puolella rantaa? Joku se niinku popittaa menemään tuolla. Onko se joku esiintyjä vielä rannalla vai mikä hemmetti? Ei kai siellä oo. Käydäänpä tällä puolella rantaa kattelemassa. Onko tässäkin tuota porukka päivystää täällä? Tuolla toisella puolella ei näyttänyt oleva. Täällä on hyvin näitä ahkerasti porukkaa keräilemässä. Täällä nämä samat tyypit menneekö äsken oli tuossa saleen edustalla. Mennäpä tästä näin. Ei tuu auto. Ei tuu. Tää on meidän raikas tämä juhannusaatto kyllä täällä. Paljon täällä on niinku lämmintä edes ylipäätään. Täällä soi popit. Tää on vissiin tässä näin. Ei näytä lökkää. Tässäkin niinku yleensä on niinku kesäisin niin porukkaa päivästämässä, mutta ei tässä nyt oo. Ei, se on tuolla toisella puolella. Vissiin koppimönkiä popittaa tuolla. Tuolla on meihimiä tuolla. 13 lämmintä. No ei aina katuu hiki alkaa vahingossa. Joo, se kuuluu aika hyvin tuolta. Se on varmasti nuo koppimönkeitä vastaavat tuolla popittaa aivan saatanasti. Tuolla vielä savustaa savua tuo juhannuskokko vielä jonkun verran. Vissiin sammuttelevat jo tuolla. Joo, pitäisikö sä käymässä parkkihallissa? Vois käydä siellä mutkia ennen kuin lähtee käymään tuolla toisella puolella. Aika hyvin se kantaa. No, aika kovat nuo poppivehkeet noissa vehkeissä nykyään. Että melkein kovempia kuin autoissa. Paitsi se yksi Mersu, joka popitti kerran siellä parkkihallin katolla, niin siinä oli pikkasen niitä kajareita kun ovissakin. Niin siinä oli mekkala kyllä. Hello loikkari. Ja morjesta Bluudillekin. Kaikille vaan hyvää juhannusta samalla kertaa. Jokka on eksynyt paikan päälle. Mutta käydäpä vielä kattoo tuo ihan keskustan läpi, että kuin kuollut kylä nyt on tällä hetkellä.